Z. Lahan urheiluratsastajat valmistautuu numerolla 25 Outi Matilainen ja 26 Karoliina Husu. Tulos Ilona Kuhna, Always Lead Pepper. Toisesta vaiheesta 0 virhepistettä ajassa 36-16. Sano mun housuuskuvi. Sitten meni 3 tuntia, mutta ei edelleenkään ollut mitään sieltä. Mutta silloin soitin sille, sitten se vastasi, miksi se oikeastaan sitä Helsinki-Vantaalla. Se Amerikan Airlines, kun on joku tekninen vika, se ei päässyt lähteä ollenkaan seuraavaksi. Kiusaa Johanna. Ei. Mikä on takki? Et sä oikeesti takin. Et sä edelle kameran takin. Mikä on takki? Tämä on just tästä vaihtaa. Koska mennään vaihtamaan tänne autoon. Onko että vaihtaa kassasta? Koska nyt teidän autossa. Lähtövuorossa Outi Matilainen, Peruana, Uudenmaan hevosurheilijat valmistautuu 26 Karoliina Husu ja 27 Ira Huusko. Tulos Iida Kuisma, C. Hermano de Conta, Z. Toisesta vaiheesta 0 virhepistettä ajassa 35-75.